No niin, haloo meillä, se nimi on Jan Loks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video aiheena on, että mä saan valvoa niin myöhään kuin haluan. Äsken kun mä tein tavallaan yöliveni, niin sinne tuli välittää, että milloin menen nukkumaan. Näin kannan, koska jontoin menen nukkumaan. Ja kun ne määräis minua. Kyllä mä saan valvoa niin kauan kuin mä haluan. En mä tottele teitä. Miksi mun pitäisi totella teitä? Mä saan valvoa niin kauan kuin haluan, koska mä saan. Mä olen aikuinen, niin miksi ei saisi valvoa? Ja tehdä nimeä. Te ette sitä määrää. Ja ilmeisesti joku ei ymmärtänyt sitä pointtia, että nyt liveessä sitä bändin juttu höpötettiin, niin ilmeisesti ei ymmärtänyt, että mä olen sanonut, että jos mulla olisi bändi, niin ja jos mä olen sanonut koko ajan, että jos mulla olisi bändi ja jos mä teisin keikka, niin se olisi siistii. No, ja sama. Niillä on joku ymmärtämistaju, mikä mua ei ymmärrä. No, ja sama. No, ei niistä kommentoijista kannattaa välittää. Anna niiden huudella. Näin on. Ai jännä, että yrittää määräillä minua. Eikös alaikäisten pitäisi olla nukkumassa? Mutta eikö? No, ihan sama jos ne ei ymmärrä mitään. Ne alaikäiset muksut. Joo. Onkohan nää kuivat? Oh. Mä otan ne jo pois, koska tänään mä menen suikkuun. Eiku, tää ei oo vielä kuiva. Nää ei oo vielä kuivi. Mä en tajua, miksi mulle kommentoi tai kannattaisiko jonkun mennä nukkumaan. Mä en tottele. Mä valvon niin kauan kuin mä jaksan. Ja huvittaa. Mä saan tehdä yölivejä, jos mä haluan. Ei anneta noiden alaikäisten muksujen pilata tunnelmaa.
Et, joo, tänään päivällä vois ehkä soittaa kitaraa ja tehdä kitaravideoa. No, jatkossa täytyy vaan olla sille, että mä en määritä, vaikka tulisikin kommentti, että olisiko jonkun aika mennä nukkumaan tai jotain, niin en mä välitä. Mä teen mun liveen loppuun. Jos mä haluan tehdä yhden liveen, niin mä teen. Ei oo pakko kattoo, jos ei tykkää. Siihen mä oon monta kertaa selittänyt. Mutta joo. Vois tänään valvoa joko 3 tai 2. Tai silloin kun tämä video menee YouTubeen, niin vois silloin mennä nukkumaan. Et joo. Joku kysyi, että millainen näyttö mulla on, niin tossa on. Tai ihan perustelkkarin näyttö. Et joo. Ja tossa merkki. Jos joku on myöskin kysyä, että mikä merkki, niin siinä on tommonen merkki. Perustelkkari. Kun mä en edes pelaa tietokoneella, niin mä pelaan tommosella. Jos mä huvittaa pelata, niin mä pelaan näennäisellä konsolilla. Näin on. Ei nää alaikäisen muksun voi sanoa siihen, että mene nukkumaan. Mä saan valvoa, koska mä oon aikuinen ja mulla on kesäloma, niin miksi mä sais mukaan valvoa? Ei mun tarvi teitä totella. Vois jatkossakin tehdä yön liveit. Ja sama vaikka tulisikin kommentti, että mene nukkumaan. Mitä jos ei väsytä? Jos ei väsytä, niin ei silloin kannata vielä mennä nukkumaan. Menee sitten, kun väsyttää. Ja mä menen kumminkin omalla ajalla nukkumaan. Ei mulla ole kelloaika, milloin mä menen nukkumaan. Et. Joo. No, anta niille muksujen kommentoi, no mitä kommentoi. Ei tarvi. Miksi mä en välitä, jos muksut kommentoi, mitä kommentoi, niin silloin ne kommentoi. Ei mun tarvi välittää. Seuraavan kerralla, kun mä teen yön live, niin mä skippaan sen suoran kommentin. Ei tarvi oikeesti välittää. Jonttu, älä jatko sä, please. Mä olin kun niistä. Muksui kommenteista. Joo.
Ehkä mua väsyttää, niin mä lopettelen nämä videot tähän. Mä yritän nukkua. Nähdään viimeistä aamulla. Joo. Hei! Ensimmäinen päiväinen live tulee loppuun. Mä ilmoitan teille nytten. Kannattaa olla tarkkana. Tänään live. Sellainen live otsikko, että en ole homo, mutta olen hetero. Ensimmäinen päiväinen live alkaa kello 12.30, eli 10:30 päivältä. Ja sitten tänään illalla toinen live, jonka nimi on Kädylive. Se alkaa kello 6:00, eli illalla. Joo. Siinä on todennäköisesti ne livet vaan. En tiedä, tule yölive. Saattaa tulla, että tulee yölive, mutta saa nähdä. Että joo, jos jaksaa, niin mä kuvaan yöllä jonkun liven. En tiedä, katso nyt. Joo. En mä tuskin jaksa tehdä yöliven, mutta saa nähdä. Jos tulee, niin sit tulee. Mutta joo. Vois tehdä silloin tälle yölive. Ja sama mitä muksu kommentois, niin ja sama. Mutta minä painoin nyt nukkumaan. Tai niin renderöimään tämä video ja sitten varmaan chillaa vähän aikaa ja sitten nukkumaan ja joo, minä lopettelen tämän video tähän näihin kuviin ja tunnelmin täältä tähän. Tilaa kanava nyt heti tai tulee muuten. Hullusti videoita.